Lahdesta. Mä tulin tänne Kapakkaan. Kapakan yrittäjien kanssa vähän puhumaan omistajavaihdoksesta. Jos ihan alkuun lähdetään siitä liikkeelle, että miten te päädyitte omistajavaihdoksen kautta yrittäjäksi? Onko Jani kertoa sinulle? Kun me oltiin tehty yksi liiketoimintasuunnitelma niin kuin vähän vastaavanlaista paikasta ja sitten mentiin tuota Intoseinään semmoiseen neuvosteluyrittäjäksi kurssiin tai seminaarikurssiin ja torkaan, ja siellä oli toi Hemmingin Aila, niin se puhui siitä, niin kuin, että helpompi hypätä liikkuvaan junaan, kun sitten lähtee itse rakentamaan sitä alusta tuon loppuun. Se on just niin kuin se käytti niitä sanoja just, että minkä takia ei ostaisi heti yhtä kilpailijaa pois, se, että loisi uuden niin kuin pienelle paikkakunnalle niin kuin vastaavanlaisen paikan, että sitten siinä tulisi lisää muuttujia, että riittääkö molemmille asiakkaita ja muuta, että jos on liian samankaltaisia tai näin, niin järkevämpi ostaa valmis paketti ja muokata siitä oman näköinen. No, puhuitte tuosta liikkeellä olevasta junasta, miltä se tuntui sitten lähteä sen liikkeellä olevan junan kelepaan? Kyllä se oli huomattavasti varmasti helpompaa kuin ruveta ihan tyhjästä tekemään. Valmis kantaa seuraskunta ja pohja. Kaikki valmiiksi jo, justiin sopimukset ja laitteet. Ja mitä ei periaatteessa tarvinnut hommata, että muuta kuin mennä periaatteessa vaan töihin. Kyllä. Ja siinä on vanha yrittäjä kuitenkin valmiina ja todennäköisesti aina pystyy omastamaan tulevia yrittäjiä perehdyttämään siinä työtä. Muita pelkoja ei oikeastaan ollut se vanhojen asiakkaiden karkottaminen, mutta se osoittautui kumminkin niin, että sitä ei tarvinnut herätä lopulta, mutta se etukäteen jännitti, että jos ei pidäkään meidän tyylistä. Kyllä. No mitäs sitten se omistajavaihdosprosessi, niin saitteko siihen sitten jotain apua? No samaiselta ihmiseltä, että Hemmingin Aila oli mukana sen koko kevään oikeastaan, että kyllä me aina kun joku paperinpala vaihtoi omistajaa, niin kyllä me melkein Ailalta kysyttiin, että kaikki ok. Niin. Hyvää konsultaatioapua sai niin kuin seinän yrittäjien kautta. Miten te muuten sitä itse prosessia kuvaili sitten? Millainen se oli? Helppo. Helppo. Ainoa, mikä tuntui niin kuin ehkä haastavalta, oli se, niin kuin, ei ehkä siihen omistajan vaihdokseen liittyen, mutta nuo niin kuin luvat, mitä piti tähän meille hakea, niin tuntui, että aina kun oli joku saatiin, niin sitten tulee aina joku, että taas pitää olla joku lupa johonkin, mutta se ei taas tuli liittynyt sen omistajavaihdokseen. Niin. Sen oppii vaan tekemällä, että siinä järjestys on niin tarkka, että järjestys. Mutta kyllähän siihenkin tuli sitten, niin kuin, no siitä tuli eri taholta sitä apua. Niin. Jos on niin joku nuori, joka haluaa lähteä yrittäjäksi, niin minkä tekee ehkä sitten suositteli sitten hänelle tätä omistajavaihdosta sen sijaan, että perustaisi alusta asti. Jos ei kokemusta yrittämisestä, niin kyllä toi on varmasti helpoin tapa. Sille, että siinä saa vähän niin kuin skipattua niitä niin byrokratian rattaita varmaan jonkun verran. Kaikki on valmiina silloin lähtee, jos ostaa valmiiksi jonkun yrityksen, että sinun ei tarvitse hommata mitään uutta, että sulla on laitteet ja sopimukset siihen pohjana. Ja sitten sulla on vielä tuki siellä takana, että sä pystyt pysyä niin kuin avua eteen, niin sä yrittää tätä, kuinka asioissa toimii. Se on niin paljon sellaisia pikkujuttuja, mitä pitää niin hankkia, jos sä marssit tyhjää liiketilaa ja päätät perustaa siihen esimerkiksi ravintola. Niin, nyt kun me tehtiin tämä remontti ja muutettiin näihin uusiin tiloihin, niin tuntui kyllä, että joka päivä tuli sellainen lamppu syttyä, että niin joo, että meidän pitää hommata tota ja tota. Ja, että jos sä menet valmiiseen tilaan, jossa on valmis kalustus ja kalusto ja kaikki, niin on se huomattavasti helpompaa. Ei pitäisi puuttua mitään, että voi toimia siinä. Että suosittelen ainakin ehdottomasti. Kyllä. Kiitoksia. Tulitte. Kiitos.